Tervetuloa rakkaat katsojat tänne Virtasalmen motoparkkiin. Taimatekin 4. osakilpailu. Aurinko paistaa, kaikilla on hyvin. Mennään katsomaan kuinka gladiaattorit pärjäävät. Mikkosen aurinkoinen motoparkin rata. Tuliko kuuma? Tuli, hiki tuli. Paljonko siellä on suurin piirtein lämpötilat tuolla BMW:ssä? En tiedä, niin paljon, että ainakin hiki valuu, eli varmaan reilu 30, vaikka puhaltaa kyllä kylmää. Okei. Mites aika-ajot suju? Itse asiassa mä en tiedä ollenkaan tällä hetkellä. Harjoituksissa oli ihan jees, mutta aika-ajoissa alkoi sit prötää. Et siellä oli tullut kosteutta oli ykköspuolassa, että ne jäi sitten niinku aika pitkälle siihen, että ilmeisesti jotain 2 minuutin pintaa, mutta sanottaanko, että ei kyllä yhtään hyvää kierrosta edes tullut alle. Että sulla oli paljon teknisiä ongelmia tuossa alkukaudesta koneen kanssa. Mitäs siellä? Saatiin kaikki kuntoon. Mitä oli ongelmia? No siellä oli Botnialla ensimmäisissä osakilpailuissa. Siellä tuli kansi meni. Siellä meni venttiilin kiinnikkeet. Venttiili vääntyi sinne ja sitten ihan kokonaan kansiremppa ja sitten sen jälkeen tokat kisat jäi sitten välistä, et ei ehditty saamaan sitä kuntoon. Ja sitten kolmansissa niin kävi sitten, että kansi oli ok, niin sitten meni lohko halki, mitä luultavammin. Vielä ei ole avattu konetta, mutta kaikki viittaa siihen, että nyt meni lohkoon. Mutta nyt siellä on uusi moottori, ihan sama kyllä 2.8, että ainakin se on tänään rokannut hyvin, että katsotaan. Mitenkäs lähdetään parantelemaan sitten tonne aikaan jo 2. No nyt on vähän itsevarmuutta saatu tossa noin kuitenkin siellä harjoitusvedoissa, niin kyllä mä uskon, että se muuta kuin vaan lappulattiaa ja kaasun avaus aikaisemmin, niin eiköhän se siitä. Mikä se on noin nätin tytön tai naisen saanut tähän Taimatekin pariin? Itse asiassa en mä tiedä. Se vaan vei mennessään. Se vauhti ja hauskuus. Se vaikutti niin kuin, ja Taimata laina vaikutti just semmoiselle oikealle. Et hyvät ihmiset, mahtava meininki. Se oli kokonaisuudessaan, minkä takia just Taimata. Et suositellaan kaikille. Helppo aloittaa, jopa tällaiselle amatöörille. Näin, kiitoksia amatöörille ja tsemppiä seuraavia aikajoihin ja superlämpimät. Kiitoksia.
Tainio. Aikaa jo tajettu ja kuinka suju? Ihan kohtuu hyvin. Mitä tällä kikottimella pääsee? Sä sanoit, että sä jäit sekunnin suurin piirtein noista kakkoskoppasista. Joo, kakkareista. Mikä sut on saanut tähän Taimatakkiin? Kai se on, kun tykkää rakennella autoja ja jollain pitää ajella. Niin. Sulla on tiimikaverit aika lailla drifting-painotteisia, miksi et ole lähtenyt sinne puolelle? On mulla Bemari sinnekin tulossa. Okei. Mitäs täällä on tällaista hyvää hälinää näköjään ympäri ämpäri, mutta ei anneta sen haitata. Mitäs sitten seuraavaan aikaan jo? Lähdetäänkö vielä vähän parantamaan? Täysiä mennään. Koitetaan saada paikka pidettyä. Mitäs paljonko sulla löytyy tehoa tosta Preludesta? Ei tässä on kuin 200 vakiokoneet. Okei, kiitoksia ja tsemppiä seuraavia aikaa jo. Selvä. Vuodet tosiaan kakkoseksi. Keijo Kössi Ketola, legendaarisesti maailman nopein mekaanikko. Äijä on siirtynyt nyt Taimatak-hommiin klubiluokassa. Kuinka se suju? No vähän oli hakemista vielä ja ekaa kertaa koko autolla radalla. Ja en tiedä, ekan harjoituksen ja sitten eka aikaa jo, niin 4 sekkaa sai ajasta pois. Kyllä se rupesi kulkeen ihan pikkuhiljaa. Ajakko ensimmäistä kertaa Taimatakkia? Periaatteessa joo. Mä oon tossa monelta kysynyt, mutta mikä miehen on saanut tuolta driftingin puolelta nyt kokeilemaan Taimatakkia? No lähinnä se, kun ei ole sitä driftingin autoa, että pääsis ajaa sitä, niin kokeillaan tuolla käyttöautolla nyt sitten Taimatakkia ihan kokeilumielessä. Meinaatko vielä jonain päivänä drifting-piireihin siirtyä takaisin? Mahdollisesti, jos rahoitus löytyy joskus. Mitäs lähdetään parantamaan sitten tonne seuraavaan aikaan jo? En tiedä, jos nyt vaan ei moottorista löydy mitään isompaa, että se saadaan toimiin, niin koitetaan nyt vielä saada siitä nipistettyä. Kyllä se nyt koko ajan niin tuntuu kulkeva ja ajolinjat ehkä ne on vähän hakusessa vielä, mutta yritetään nyt päästä sinne johonkin edes 1.47, niin se on ihan kiva. Sä kävit hakemaan vähän työkaluja, mitäs probleemaa siellä Nissanissa on? No, ei käy kaikilla, että joko sieltä on tulppa pimeänä tai sitten pahimmassa tapauksessa kansipahvi, kun se pääsi vähän keitteleen aikaisemmin aamulla. Että katsotaan mitä löytyy. Ei mitään, päästetään mies ruuvaamaan ja jatketaan me matkaa. Tsemppiä seuraaviin kisoihin. Ei mitään, kiitoksia.